Perussuomalaiset ovat toivon puolue. Jos me säilytämme ja palautamme toivon meidän omille äänestäjille, niin silloin vuonna 2027 me saamme sen vaalivoittajan aseman. Ja kun se on, niin silloin me voimme sanoa ehdottomasti seis velkavouhotukselle, EU-velalle, kaikille vokelle ja ennen kaikkea seis vararikolle. Hyvät ystävät, meidän täytyy palauttaa toivo ihmisille ja toivo myös tälle kentälle, että saamme aikaan tulosta. Sillä ilman toivoa ei ole tulevaisuutta. Me tarvitsemme sitä. Sinä tarvitset, me tarvitsemme ja tämä koko puolue tarvitsee sitä. Ja minä haluan tuoda sitä teille. Haen perussuomalaisten puheenjohtajaksi siksi, että uskon tähän perussuomalaiseen kansanliikkeeseen. Se on aito, rehellinen, avoin ja se tunnustaa tosiasiat eikä peittele niitä. Pitää elää niin kuin opettaa ja pitää olla periaatteittensa mukainen. Sen takia meihin uskotaan, että me annamme sen uskottavan vaihtoehdon. Ja ennen kaikkea uskon siihen, että emme ole kokoomus 2.0 tai kokoomuksen roskalava, vaan oikeasti aito kansanliike, joka tuo toivoa ja uskoa ihmisten tulevaisuuteen siihen, että tässä maassa kannattaa tehdä työtä ja olla kiinnostunut tästä maasta. Siksi haen puheenjohtajaksi. Hyvä perussuomalainen, Lahdessa päätetään siitä, minkälainen puolue me olemme. Olemmeko kokoomuksen 2.0 tai roskalava vai olemmeko perussuomalainen puolue. Mä uskon, että jokainen henkilö, joka tulee sinne Lahteen, vilpittömästi rakastaa ja kunnioittaa tätä puoluetta ja haluaa sille hyvää. Meidän täytyy sen takia tehdä U-käännös. Meidän täytyy palata perussuomalaisuuteen, palauttaa äänestäjille se heidän menettämänsä luottamus ja ennen kaikkea lähteä yhdessä täältä Lahdesta eteenpäin sillä mielellä, että me tullaan ja voitetaan seuraavat eduskuntavaalit. Me pystytään tekemään se ja ennen kaikkea sinun äänesi ratkaisee. Jokaisella on yksi ääni, meillä ei ole hovia eikä meillä ole kermaa, vaan jokainen on yhtä tärkeä. Ei kannata protestoida jäämällä pois, vaan tulkaa sinne, äänestäkää. Näytetään, että demokratia toimii Suomessa. Palataan perussuomalaisuuteen.